Savadikra, Antero Hyrynen, Suomen kokeneen tainyrkkeilijä. Ja nyt tulee vähän tämmönen jatko tohon aiempaan kysy ja vastaa videon kysymykseen. Mä lupasin tehdä vähän sen varjotainyrkkeilyn perusteista lyhyen infovideoin ja nytten pidän mun lupauksen ja käydään tässä läpi vähän varjotainyrkkeilyn asioita. Ja tosiaan, kun lähdetään ihan alusta liikkeelle, niin tärkeimpiä juttuja, mitä me halutaan oppia ja harjoitella, on otteluasento ja liikkuminen otteluasennossa. Sitten totta kai mukaan tulee erinäköisiä muita tekijöitä, mitä pidemmälle päästään, mutta se otteluasento ja siinä liikkuminen on hyvin avainasemassa. Ja lähdetään siitä liikkeelle ja miten se varjotainyrkkeilyssä sitten se homma toimisi. Mä näytän nyt tätä opastusta vasenkätisenä, koska olen vasenkätinen. Ja idea sitten oikeakätisille on toteuttaa asiat peilikuvana. Et siinä on teille vähän haastetta, jos ette saa tulemaan sulleen. Mutta lähdetään liikkeelle ihan perusjutusta. Ensimmäisenä, jos mulla on joku käsitys, mä oon oppinut vähän otteluasentoa, miten mulla on se paino siellä päkiöillä ja miten siinä tuntuu jotenkin tukevalta. Aluksi voi olla hirveän vähän, tuntuu ei ole niin luonnollista. Pikkuhiljaa, kun sitä asennossa olemista harjoitellaan ja myös se varjotainyrkkeilyn kautta, niin rupeaa löytyy sieltä se rentous ja se rupeaa tuntuu omalta se asento. Ensinnä lähdetään ihan vaan sitä liikkumista ja me ei ikinä haluttaisi lähtökohtaisesti otteluasentoa rikkoa, niin miten me liikutaan otteluasennossa on se, että me aina levennetään meidän asentoa ja sitten sen jälkeen palautetaan se. Jos mä haluan eteenpäin, niin mä otan etumaisella jalalla suoraan askeleen eteenpäin, asento levenee ja sen jälkeen mä otan sieltä takimasialan mukaan ja nyt mä oon suunnilleen samanlaisessa asennossa, mitä mä olin hetki sitten. Mä jatkan sitä liikettä eteenpäin, mä pääsen liikkumaan otteluasennossa eteenpäin. Jos mä haluan taaksepäin, mulla liikkuu takimainen jalka ensin, asento levenee ja etumainen jalka seuraa, jolloin mä oon taas otteluasennossa. Hyvin yksinkertaista. Koko ajan painopisteen pitäisi pysyä siinä keskilinjoilla, ehkä pikkasen siellä etujalan puolella enemmän, takajalkaan enemmän työntävänä tai jarruttavana. Ja tässä ensimmäiset asiat, jalat aina levenee ja palaa otteluasentoon. Jos mä menen sivun suuntaan, sama juttu, uuma. Jalat levenee ja otteluasento. Tässä on muitakin asioita, niin jalat pitäisi mennä ikään kuin kiskoilla. Ei takennuta niihin sen enempää, hätätään sinne oman salin valmentajalle vähän sen kanssa tekemistä. Mutta idea siinä, että päästään harjoittamaan ihan sitä perusliikettä, että me voidaan sitten lähteä liikkumaan eri suuntiin. Myöhemmin voidaan ottaa mukaan sinne viistottaisliikkeitä tai toiselle puolelle. Jossain tilanteessa voidaan vaihtaa otteluasento väärinpäin, mutta sekin on sitten jo vähän edistyneempää. Ideat opitaan liikkumaan. Ja sitten kun meillä rupeaa olemaan se liikehallinnassa, meillä on jotain ideoita tekniikoista. Ajatellaan vaikka lyöntitekniikoita ja mä haluan lähteä liikkumaan, niin silloin mun kädet ja jalat pitää pelaa yhteen. Ja kun mä saan liikkua jo, ja jos mä oon oppinut vaikka tekemään takasuoran, nyt mä lähden kokeilemaan sitä takasuoraa sen liikkeen kanssa. Mä voin tehdä sen ensin niin, että mä astun ja lyön etumaiselle jalalla, astun eteenpäin ja lyön takimaisen kädet samaan aikaan. Pitää tulla hyvällä vartalon kierrolla, lantiossa on kiertoa. Ja sit mä voin ottaa sieltä palautuksen siinä ottamalla otteluasennon takaisin, palauttamalla käden. Mä voin myös lähteä tekemään sieltä ensin askelta eteenpäin ja sitten ottaa se takakäden lyönnin sieltä. Mä voin harjoitella sitä, jos mä nyt vaan oppinut sen takakäden lyönnin ekana, niin harjoitella sitä monella tapaa liikkumalla. Ja aina mä palaan otteluasentoon. Mä voin myös taaksepäin lyödessä lähteä tekemään. Sitten mä pikkuhiljaa mä opin enemmän tekniikoita, tulee se etukäsi mukaan. Sieltä otetaan etukädellä eteenpäin. Voidaan myös lähteä ensin hakemaan sieltä askel ja takajalalla vasta tulee lyönti. Taaksepäin mentäessä niin etukäsi lyötäisi aina silloin, kun etujalka liikkuu ja toisaalta takakäsi ainoastaan, kun takajalka liikkuu. Eli siinä lähdettiin jo yhdistämään liikkumista ja lyöntitekniikoita. Näissä on tämmöisiä erinäköisiä kombinaatioita tai ajatuksia, miten niitä pitäisi tehdä, mutta nyrkkisääntönä käsi ja jalka
liikkuu samaan aikaan. Ja silloin kun jalka on perillä, käsi on perillä. Ja taaksepäin liikkuessa aina sama jalka, sama käsi. Eteenpäin liikkuessa voidaan mennä ristiin tai sama puoli. Pam pam, pam pam, pam pam, pam pam, pam pam, pam pam. Ja aina se otteluasento pysyy. Nyt kun me ollaan saatu lyöntejä sinne mukaan, nyt mä voisin jo lähteä tekemään tässä lyöntejä. Lähteä pikkuhiljaa varioimaan niitä lyöntejä. Voisin lähteä tekemään siellä kyynärpäitä tai lähteä taaksepäin harjoittelemaan. Kyynärpäälyönneissä on taas se ajatus, että me pitäisi aina kyynärpäälyönneissä päästä lähelle. Silloin mä haluttaisiin aina, että jos mä liikkuisin taaksepäin, jos mä teen kyynärpäätä, mä haluan aina ottaa siihen sen selkeän eteenpäin liikkeen. Lyödessä voidaan lyödä sinne taka-askeleella ja sitten vasta vaihtaa suuntaa, mutta aina jos mahdollista, niin hyökkäyksessä pyrittäisiin saamaan sitä liikettä sinne vastustajan suuntaan. Mut tässä niin kun ihan tämmöisiä käsilyöntitekniikoita ja jalkojen liikkumista yhdistelmää päästään jo harjoittelemaan tosi paljon sitä perustekniikkaa. Sitten kun me otetaan sinne vielä polvet, potkut, pysärit mukaan ja sitten pikkuhiljaa erinäköisiä puolustustekniikoita, väistöjä, blokkeja, niin sitten se rupeaa se koko homma parsiutumaan kasaan. Aina siellä se perusliikkuminen pysyy samana, idea on samana. Mä oon oppinut vähän lyömään, nyt mä otan sinne potkutekniikkaan mukaan, boom, ja taas jatkan lyömistä. Sieltä voi tulla vaihdolla toinen potku, tai haen sitten polvea sinne, ja taas oon valmiina liikkumaan, lyömään, boom, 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 tai polvi. Ottaa sinne taas käsiä mukaan ja sieltä lähtee hakemaan pysäritekniikkaa niin poispäin. Kaikki rakentuu sen liikkumisen ja otteluasennon päälle ja pikkuhiljaa otetaan siihen mukaan erinäköisiä palikoita. Tässä oli aika paljon informaatiota. Ei tarvii kaikkea lähteä heti toteuttamaan. Jos olette aloittelemassa vasta, opetelkaa liikkumaan otteluasennossa ensin. Se on sellainen, mikä on hyvin helppo lähteä harjoittelemaan ja sitä kautta pikkuhiljaa oppimaan. Sitten otatte sinne mukaan tekniikoita, mitä olette oppinut, lyöntejä, potkuja. Ja sitten seuraavana voidaan yhdistellä sinne puolustustekniikoita, blokkeja, väistöjä. Siellä rupeakin tulee vähän monipuolisempaa tekemistä. Boom, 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 hop. Ja niin poispäin. Sivuliikettä ja niin poispäin. Nämä on jo asioita, mitkä sitten tulee siinä opittua ajan myötä enemmän. Jos teille vuorio tai nyrkkeily on jo hyvinkin tuttua, niin silloin oikeastaan se, mitä tämän videon anti teille on, niin muistakaa keskittyä niihin perusasioihin. Niiden oppiminen ei lopu koskaan. Hyvä, Muay Thrive, Antero Hynynen, tähän tällä kertaa. Kiitos.